Venetä täällä taas lätisee omiansa. Eli tää video on tehty sen takia, että mulla on nyt niin monta suppaajaa ja mun suosikkivaatteita tällä videolla. Elikkä tällainen piikkihiuspanta. 5 € olikohan se tästä. Joo, taisi olla. Ja tää oli ihan vaan sellainen nostos, että no, voishan tommosen tosta ottaa. Ja kyllä on varmasti sen 5 € arvoinen, koska on ollut melkein valehtelematta joka toisessa asussa. Tykkään. Sitten tää on mun varmaan suosikkimekko. Tää on tämmönen pinkkimusta. Takana on vielä tämmönen rusetti, minkä saa auki ja kiinni ja auki ja kiinni ja auki ja kiinni. No mut kumminkin tää on tämmönen ihanaa! Mä sain tän 15 € Turkista, kun me vähän tingittiin papankaa siitä hinnasta. Ihanaa! Ja sit lisää turkkikamaa, eli tällainen ihana paita, missä on sellaista risti, joka ei varmaan näy kovin hyvin. Mutta tosiaan siinä on kaikkia pääkalleja, miniristejä ja kaiken maailman köynnöksiä, kukkasia, ei kukkasia, kun köynnöksiä. Ja timantteja totta kai. Ihanaa. Eli joo, tääkin oli Turkista ja tykkään kovasti. Olikohan tää 5 jostain Alelaarista torilla. Ihana. Ette varmaan nyt näe mua, mutta tuskin se hirveästi haittaa, koska tässä mä nyt esittelen näitä H&M:n ihanuushousuja. Näissä on jotain ristejä tai plusmerkkejä, en ole ihan varma. Mut ne on tällaiset ihanat viime talvena ostetut. Kun ei ollut muitakaan farkkuja kunnolla, niin on kyllä ollut hyvät ja 20 € maksuja. Tykkään, en anna teille mun. Sitten tää hame on kyllä mun ihan silmäterä, tää Punktissin tällainen minihame. Tässä on sivulla tällaisia tilpehöörejä ja ei mua alkaa ittenikin naurattaa tää mun puhetyyli. Ja takana on tän Punktissin merkki. Tähän saa kaiken maailman ketjuja ja mä ajattelinkin laittaa siihen jossain vaiheessa. Edestä tää on tämmönen, tässä on tää vetoketju ja tuolla on toi logo. Sitä nyt ei tarvi hirveästi näytellä, mutta ihanaa! Ihana. Elikkä tästä on mun päivän asu, elikkä tällaiset moiharit. Nenästä vähän irvistää, toisessa on tällainen pinkkinauha. Ihanat. Yhdet mun suosikeista. Joo. Sitten sukkahousut on tällaiset vähän liilahtavan pinkit, kiiltävät tuolta Lindexistä. Oli Alessa 395. Oli ihan pakko saada. Ja sitten tää on ehkä yksi mun vanhimmista hameista. Elikkä tässä on edessä tämmönen nyöritys. Sitten tässä on 2 kerrosta. Täällä alhaalla on tämmönen kiiltävä kerros ja sitten päällä on tällaista röyhelöä, missä on pääkallokuvia. Täältä roikkujen välillä tällaisia rusetteja. Tää näkyy taas tosi hyvin, koska tää laatu on niin paras. Sitten tää mun paita on merkki Lucky 13. Tää on tämmönen ihana pääkallopaita, just mun tyylinen. Pinkkiä, mustaa pääkalloja, rusetteja, sydämiä, jee! Ja sit mun meikit on tällaiset silmät. Ja sitten, no en mä nyt tiedä tästä huulipunasta, onko tää levinnyt tai jotain, mutta juu, elikkä ei näytä olevan, mutta moikka! Muistakaa subata.